Moikka moi. Tuntuu, että nämä spesiaalit nyt hakeutuu tänne Commodore 64-osastolle usein, mutta tämä johtuu nyt ihan siitä, että viimeis kun tehtiin sitä Halloween-juttua, niin mulla oli tosiaan väärä näyttöpiuha. Mä olin hankkinut vielä erityisesti tämmöisen paremman sitä varten, että saan nauhoitettua hyvin tältä koneelta, mutta se ei ollut saapunut. Nyt mä sain sen ja piti tietysti kokeilla, että millaisen kuvan se antaa. Ja toisekseen halusin nyt, kun on itsenäisyyspäivä, niin ottaa vähän suomipelijuttua tähän mukaan. Ja mulla on tuolla niin kuin lopussa sitten semmoinen kirsikka, nimittäin julkaisematon suomalainen peli, jota ei ole kovinkaan monella videolla nähty vielä. Niin siihen päästään sitten myös paneutumaan. Mutta aloitetaan alusta. Eli katsotaan suomalaisia pelejä ja nimenomaan siitä, missä vaiheessa ne lähti niin kuin maailmaa vallottamaan. Ja Sanktion on tietysti luonnollinen paikka aloittaa, eli tämä oli ensimmäinen Suomessa ohjelmoitu peli, joka julkaistiin oikein niin kuin kansainvälisesti. Tätä ennen oli tullut joukko pelejä. 79 Raimo Suonio teki Chess Macin. Sitten 84 Simo Ojaniemi teki Mehulinjan. Ja sitten Raharuhtinaan ja näin, mutta nämä oli hyvin Suomi-spesifejä julkaisuita, joita ei ihan hirveästi myyty, Afrikan tähteen sun muuta. Mutta Sanktion tosiaan Stavros Fasolas, joka siis oli ihan suomalainen kaveri, puoliksi kreikkalainen, siksi tällainen nimi, niin hän lähti tarjoamaan ulkomaille näitä tuotoksiaan ja sai sitten julkaisusopimuksen tälle Sanktionille ja se julkaistiin 86 vuonna. Ja sitä lähdetään nyt pelaamaan tästä. Kuten olen maininnut aikaisemminkin, niin silloin ehdottomasti yleisin pelityyppi oli tämmönen avaruusräiskintä, ja sitä on tämä Sanktionikin. Nyt pitää taas huomauttaa sen se, että toi vierityksen pitäisi olla ihan pehmeetä, mutta koska tässä joudutaan tallentamaan niin kuin 60 fps signaalia, joka tulee 50, niin siinä tulee pientä nyppimistä, mutta ehkä voimme elää sen kanssa. Mutta tosiaan tää on ihan tämmönen perusräiskintäveto ja varsin hyvin ohjelmoitu sellainen, ei siinä mitään. Ja tää olikin kohtalaisen suosittu sitten ulkomaillakin. Suomessa tietenkin sen takia, että kun sana kiiri, että tämä on paikallista tuotantoa, ja sitten ainakin Niko Nirvi tämän hyvinkin kiitteli Mikrobitissä. Kutsui Stavrosta videopelien Paavo Nurmeksi. Mut joo, tämä on tämmöinen perusräiskintäpeli. Ei siitä sen kummempaa. Teknisesti virheetön toteutus. Alkumusiikki on hyvä. Mun mielestä saisi olla myös jonkunnäköinen pelimusiikki tässä. Ei kärsisi lainkaan. Mutta sitten katsotaan, mitä muuta Stavros sai aikaiseksi. No nyt on sitten päästy jo vuoteen 87 ja Stavrosin toinen peli oli nimeltään Delta. Ja niin kuin kuuluu taustalta, niin musiikki on parantunut. Rob Hubbard teki tämän pelimusiikin ja tämäkin on sivulle päätyvä räiskintäpeli. Se on tämmöinen systeemi, että ensin pitää ampua alienit ja sitten kerätä aseita. Eli hiukan semmoinen radiushenkinen juttu tässäkin. Ja kuten sanottu, niin no nyt toi olisi pitänyt saada ammuttua, sit olisi saanut aseen tosta. Niin tämä räiskintäpelijuttu oli aika yleinen sen takia, että yksinään kun näitä porukka teki näitä pelejä. Okei, nyt olisi pitänyt siis valita joku noista. En ihan täsmälleen tajua miten. Niin yksinään kun teki näitä pelejä, niin ei siihen suunnitteluun ehkä olisi voinut niin kauhean kauaa käyttääkään. Niin tämmönen peli sitten syntyy yksinkin. Kun taas on joku tämmönen moniputkainen seikkailu, niin se vaatii vähän ehkä isomman porukan.
niin tuossa on sellainen systeemi, että kun tässä tuhotaan, niin sitten niistä laatoista yksi muuttuu eri väriseksi ja se pitää saada kerättyä ja sitten... Eli nyt mä saan tuon. Noin. Tiedän, oliko tästä joku hyöty mulle vai ei, mutta katsotaan. Noin. Jee, kakkostasolle. Sitten tosiaan, jos ei saa tuhottua noita aaltoja, niin sit ei saa sitä asetta. Ja se vaikeuttaa hemon pelaamista. Mut joo, tää on ihan jo sillä tavalla, niin sanotaan, kansainvälistä tasoa, tämä Delta. Ja monen suosikki peli, ja etenkin tää biisi on jäänyt monelle mieleen. Sitten vielä Stavrosin kolmas peli, katsotaan. Sitten ihan nopeasti vaan tämä Stavrosin viimeinen 64-peli, joka oli nimeltään Quedex, eli Quest for Ultimate Dexterity. Tämä joutuu näyttämään demona sen takia, että joku on tehnyt jotain tälle versiolle, joka on tässä Gamebase 64-osessa, ja tätä ei pysty niin pelaamaan mielekkäästi, se jumittaa siihen ekaan kenttään. Mutta tässä on niin kuin ajatuksena se, että vieritellään tätä palloa tämmöisessä kentässä, eli pikkusen erilainen kuin noi aiemmat kaksi räiskintäpeliä. Tätä moitittiin aika hankalaksi aikanaan. Emme tiedä, miten iso jättihitti tämä oli, mutta tässä tuli kuitenkin, ja julkaistiin myös Amerikassa nimellä Mindroll. Tämän jälkeen sitten Stavros lähti armeijaan, mikä katkaisi hänen uransa vähäksi aikaa, ja sitten palasi Amikalle, teki siellä muutamaa peliä, mutta ei tullut mitään jättihittiä enää, mutta hän vaikutti sitten tämän Terramark-yhtiön taustoissa, josta sitten tuli Elfmania, ja siitä tuli sitten, yhdistyivät sitten Bloodhousen kanssa, ja siitä tuli Housemark, ja siinä sitten Stardustia ja muuta tällaista, mutta Stavros ei ole enää pelibisneksessä mukana. Mutta otetaan seuraava sankari käsittelyyn. Jukka Tapanimäki on seuraava, jota käsitellään. Hän oli Mikrobitti C-lehden avustajia sittemmin ja käsittääkseni voitti kans jonkun ohjelmointikilpailun ja siitä innostuneena sitten tarjosi peliään ulkomaille ja English Software sitten nappasi hänet ja Octopolis oli eka peli, joka julkaistiin kansainvälisesti. Tässä on, niin kuin näkyy, niin jotain samaa mun mielestä kuin tuossa Sanktionissa. Eli tää on tämmönen avaruustaistelupeli, mutta tässä on myös sellainen systeemi sitten, että tässä niin kuin mennään tonne, pääsee niin kuin tonne planeetan pinnalle tai semmoisiin rakennuksiin sisälle. Katsotaan, yrittääkö mun taitoni siihen. Mutta niin kuin taas todettua, niin avaruuspelit oli suosittuja ja avaruusaiheena hyvin suosittu silloin kasarilla. Mutta tässäkin on tosiaan niin kuin tämä ikkuna jaettu kahtia ja tapahtuu niin kuin pystyy karttakuvaa katsomaan vähän niin kuin kahdesta suunnasta. Vihaisia ovat. Tää on varmaan kentän reuna, että sen takia ei pääse tänne pidemmälle. Au. Hätäisesti tulee. Joo, eli nyt ollaan täällä sisällä. Me pystyy laskeutumaan ja toimimaan täällä. Nyt olisi tietysti hyvä, kun olisi ne ohjeet, mutta kun nämä on tosiaan, mullakin on se alkuperäinen kasetti tästä kyllä, mutta se on niin kuin muualla. Ja näissä Gamebasein versioissa joissakin on ystävällisesti laitettu ohjeet tuohon alkuun, mutta ei läheskään kaikissa. Joo. Toi
se ukko on aika röpö, mutta muutenhan tää nyt on ihan jees peli, ei siinä vähän kestää taas ymmärtää tätä, että mitä tässä pitäisi tehdä, mutta tarkoitus on tosiaan niinku lennellä tuolla aluksella, sit laskeutua etsimään sinne juttuja. Tämmöisiäkin pelejä oli kyllä muitakin, mutta ei tätä erota millään tavalla, että tämä nyt olisi jotenkin yhden suomalaisen kaverin keskenään kotona väsäämä. Tämä oli siis Tapanimäen uran alku ja tuolla on pari muutakin häneltä. No niin, siinä on maestro itse. Ja Netherworld oli tämä toinen peli sitten, joka häneltä julkaistiin. Ja tässä vaiheessa oltiin sitten Houston Softwarein leivissä. Ja tässä on myös suomalainen musiikki. Siellä on nyt samplea selvästi käytetty tuossa musassa. No niin, ja tässäkin ollaan avaruudessa. Mitäs meidän sitten pitää... Mitäs meidän tuhota toi... siellä tuli ilmeisesti joku lisäominaisuus. Aika tämmöistä toimintapainotteista vaikuttaisi tämä olevan, ja nimenomaan avaruustoimintapainotteista. Mutta tässäkin on tosiaan komeeta ohjelmointia, että tavara on ruudulla eikä hidastu. Ja tuota saa varmaan sitten lisää aikaa. Kyllä. Tässäkin on sellainen abstrakti tämä peli-idea, että tämä ei ihan täysin avaudu, että mitä tässä pitää tehdä. Ilmeisesti koska noita kristallita tarkoitus kerätä. Niitä on aika kasa tuolla ja mä en nyt pääse sinne mistään. Vai pääsenkö? En pääse. Vai onko joku ase sitten sellainen, millä pystyy niitä... Tuolla alalaidassa vilkkuu tommoset, onkohan ne sitten niitä, että nyt mulla on yksi tommonen. Ahaa, no niin, sillä saa rikottua ton. Okei, ja nyt on 9 kristallia jäljellä. No niin, nyt tämä selviää. Eli pitää kerätä kentästä noi kristallit ennen kuin aika loppuu. Okei, tää on ihan järkevä peli. Ihan makea, ja tää musiikki on hyvä. Terveisiä vaan Petrikille. Joo, sitten olisi vielä jotakin tuolla Tapanimäeltä. Ja sitten olisi Samsara. Tässä on taas sitten Maniacs of Noisen musat, joka oli myös erittäin kuuluisa musiikkitehtäilijä. Eli siis taustana sen verran, että oli ihan normaalia, että ohjelmoijat kun teki pelin, niin sitten se julkaisi ja tilasi musiikin joltakin ammattimuusikolta, joka teki ihan työkseen peleihin. Tosiaan Rob Hubbard niin oli... Briteissä oli monia muitakin. Suomessa oli tosiaan Jori Olkkonen, joka teki niitä. Ja sitten Maniacs of Noise oli muistaakseni Hollannista. Ja tämä on nyt sitten tämä Samsara. Ja tämä oli sikäli, että tämä julkaistiin suoraan niin kuin, halpapelinä. Eli se oli yksi sellainen julkaisutyyppi oli se, että se oli sitten... Briteissä se oli nyt sitten, oliko se nyt 2 puntaa vai 3 puntaa, mikä se hinta oli,
Ja sanottiin budjettipeleiksi. Ja yleensä ne oli sitten sellaisia pelejä, joita ajateltiin, että okei, tätä ei käy täysihintaisena kaupaksi jostakin syystä. Joko oli liian yksinkertainen peli-idea tai mitä ikinä, mutta tämä meni tosiaan niin kuin, sanotaan näin, se on tämä pelien straight to video. En ihan tarkalleen ymmärrä minkä takia, koska ei tässä sinällään ole mitään vikaa, ja tämä sai tosi hyvät arviot. Kyllä sitten aikalaislehdissä etenkin sanottiin, että hintaansa nähden todella kova tuote. Mutta tuolle Tapanimäelle kävi sikäli ikävästi, että tämä julkaisija, siis tämä Hewson, joka tämänkin julkaisi, niin se meni konkurssiin. Ja mun käsitykseni on, että Jukalla jäi rahoja saamatta siitä aika paljon. Se ei välttämättä tehnyt kauhean hyvää työmotivaatiolle sitten. Ja hän teki yhden pelin sitten vielä, joka julkaistiin semmoinen kuin Moonfall. Ja se on semmoinen monimutkainen avaruuspeli. Hiukan sanotaan, siinä on jotakin elite-tyyppistä juttua, vai mercenary, tai tällaista. Ja mä en nyt ehkä häpäise sitä peliä yrittämällä pelata sitä tässä, koska se on se vaatisi vähän enemmän kuin mitä mä pystyn nyt antamaan tässä muutaman minuutin setin. Mutta se... Ja täältä pääsee pois. Niin se jäi sitten viimeiseksi, ja Amiga juttu jäi sitten koskaan oikein tullut, vaikka pitikin. Jukka Tapanimäki valitettavasti kuoli tuossa vuosituhannen vaihteessa, että hän ei ole enää kertomassa näistä jutuistaan enempää. Mutta hän oli siis Stavros Vasolosin jälkeen toinen joka pääsi Suomesta maailmalle. No, näytetään nopeasti se Moonfall tässä, vaikka tosiaan en väitä, että tästä välttämättä tulisi mitään tästä pelaamisesta. Mutta tämä julkaistiin 1991-64, ja silloin arvaatte, että se Nepan markkinat ei enää ollut kauhean isot. Tämä oli siis ollut valmiina jo paljon aikaisemmin, mutta sen julkaisijan konkurssin takia niin tämä sitten jäi. Ja tosiaan kyseessä on tämmöinen vektorigraafinen peli, ja kun puhutaan vektorigrafiikasta ja Commodore 64 samassa lauseessa, niin silloin tieto on se, että nopeus ei ole aivan päätä huimaavaa, vaikka tämä oli tietysti ihan huippuluokan rutiini, niin ei se teho ei vaan kerta kaikkiaan riitä siihen, että se olisi tämän nopeampaa. Mutta mä en tästä pelistä en ole kokeillut tätä tarkemmin, enkä tunne, joten en nyt väitä edes yrittäväni tätä tässä muuten pelata, kuin että totean, että tämä oli olemassa, eikä tehnyt mitään isoja aaltoja sitten enää siinä vaiheessa, kun Commodore 64 oli jo hyvin vahvasti niin kuin kaupallisesti kuolemassa. Harrastekoneenahan se ei kuole koskaan, mutta markkinat muuten oli niin pienet, ettei sillä itseänsä elättänyt. No joo, ei me voida nyt Suomi-peleistä puhumatta Kuulon turhapurosta. Tämä on monta kertaa sivuttu täälläkin. Eli vuonna 1986 Suomessa tehtiin elokuvalisenssipeli ensimmäistä kertaa, ja tietenkin elokuvaksi valittiin Uno Turhapuro muuttaa maalle. Ja tosiaan tässä oli Pasi Hytönen ohjelmoijana, ja Jori Olkkonen teki nämäkin musiikit. Ja tämä peli on jäänyt elään, no varmaan senkin takia, että me on tätä peluttu siellä sun täällä aina, koska tää on jotenkin niin vekkulipeli. Ja sit sen takia, että tää on siinä maineessa, että tää on älyttömän vaikea. Eli siinä kävi silleen, että se pelitestaus, kun oli ohjelmoijalla itellään, niin sitä helposti tulee pikkusen sokeeksi. Ja tutustuttuani Hytösen Pasiin sittemmin, niin tiedän, että hän on erinomaisen taitava pelaamaan. Joten varmaan siinäkin oli niin kuin, sitten hän ajatteli, että se vaikeustaso pitää laittaa riittäväksi. On hyvin harvat ihmiset, jotka pääsee tämän niin kuin tällä normaali vaikeustasolla läpi. Tässä on helpompikin sitten mahdollisuus valita tuolta, joka lisättiin sen jälkeen, kun julkaisija suositteli, että tätä voisi kuitenkin pikkusen helpottaa. Mutta tosiaan tämä on klassikkopeli monessakin suhteessa, ja jos näitä aina välillä tulee myyntiinkin huutokauppoihin ja muihin, nousee ihan hyvin summiin kyllä.
ja jos haluatte käydä itse pelaamassa tätä peliä, niin tää on tuolla Tampereella Mediamuseon rubriikissa esillä. Jo tosiaan nyt, ja sitten vuoden päästä tietysti siellä aukeaa tämä Suomen pelimuseo, ja sinne tulee sitten enemmänkin näitä tässä näkemiänne pelejä. Ja tääkin on tosiaan siis niin kuin teknisesti virheetön peli, että tässäkin tallennuksella se nyt varmaan vähän nyppii, mutta menee kyllä aivan pehmeästi tää vieritys. Vieritys oikeesti, ja musiikki soi kivasti, ja muutenkin, vaikka tää on niin kuin sanottu, niin sadistisen vaikea, niin sitten huolimatta mukava aina välillä ottaa muutama uuno. Mutta sitten mulla on yksi juttu vielä, minkä mä lupasin näyttää, vähän semmonen spesiaali homma, niin katsotaan se. Eli tosiaan Pasi Hytönen on sen Uno Turhapuro-pelin ohjelmoija, ja hän myös kirjoitteli peliarvostelua Mikrobittiin ja muuta, ja on edelleen IT-alalla hommissa. Mutta hänen uransa oikeastaan alkoi siitä, että hän voitti tekniikan maailman semmoisen ohjelmointi- tai peliohjelmointikilpailun aikanaan vuonna 1984, ja hän teki Oric-mikrotietokoneelle semmoisen Arttu-pelin. Ja sitten ajatteli tietenkin siitä, että kun siirtyi siitä 64:lle, että sen Artu voisi kääntää hienommaksi toimintapeliksi. Ja hän sitten käänsi sen ja tarjosi sitä julkaistavaksi. Ja se ei nyt oikein kenenkään julkaisijan ohjelmaan sopinut siinä vaiheessa, mutta se kuitenkin aiheutti sen, että kun hän tarjosi tätä sitten Amersoftille myös, niin sieltä sitten havaittiin, että hei, tässä olisi nyt se kaveri, joka pystyy tekemään sen Uno-pelin. Eli kuitenkin Arthur niin kuin hänelle toi sitten niitä töitä. Tämä peli on ollut unohtuneena pitkään, koska tämä tosiaan oli julkaisematon. Nyt pari viikkoa sitten oltiin tuolla Mediamuseon rubriikissa, ja siellä oli nämä kasettilamerit, jotka taltioi näitä vanhoja medioita. Ja Pasi tuli siellä käymään ja toi tämän levyn sinne. Ja sitten taltioitiin se, ja siitä saatiin tämä image. Ja tätä ei ole nyt vielä julkaistu mitenkään. Pasi on ilmoittanut, että hän sitten aikanaan julkaisee tämän kaikille kyllä tämän Arthurin, mutta sain nyt tästä tämmöisen Previkka-version, ja ajattelin näyttää teille pikkusen. Domefissä on aikaisemmin ollut tästä pikkusen videoa, mutta otetaan tämmöinen ensikatsaus tähän näin niin kuin pelaajan näkökulmasta ehkä. Eli siinä alkuperäisessä Artussa oli muistaakseni vain yksi huone, saa korjata jos olen väärässä, mutta tässä nyt jaettu niin kuin useampaan huoneeseen, ja tosiaan tämä Arttu-ritari täällä menee, ja tässä on nyt tarkoitus tosiaan päästä tämä huone läpi. Ja niin kuin sanoin, niin tässäkin on tämä vaikeustaso ihan riittävä. Että ensimmäisen kerran, kun mä kokeilin tätä, niin en mä päässyt tuota ensimmäistä hämähäkkiä. Mutta sitten, kun sattumalta tämän pelin ohjelmoja oli samassa huoneessa, niin sain hieman vihjeitä tästä, miten tässä kannattaa edetä. Eli ei näin, olisi kannattanut odottaa, että toi menee tonne. Eli tuosta pitää ihan tuota reunasta hypätä, jotta pääsee sitten eteenpäin. Ja toi vihreä hämähäkki menee tuossa sillä lailla, se on aika satunnainen, että mitä se tekee. Joten siinä täytyy niinku odotella se sopiva sykli, kun se lähtee meneen tonne, ja sitten hypätä vielä sillä lailla mielellään, että se on vielä siellä. No ja sitten jäädä tuohon ihan reunalle, niin sitten se niinku ehkä onnistuu. Nyt ei ollut se kerta, kun se onnistuu. Ja tässä on tosiaan useita huoneita, ne näkyy siinä alkudemossakin kyllä. Mutta sinällään siis täytyy sanoa, että mä ihmettelen sitä, että tätä ei silloin julkaistu, koska silloin 85-86 vuoden tasolla, niin tämä on aivan täysin niin kuin pätevä peli. Että toki tämä, uskon, että tällä on voinut olla vaikutusta, että tämä on melko tämmönen niinku luulot poistava tää vaikeustaso, mutta niin se on monessa muussakin pelissä. Jos huomasitte, kun mä pelasin sitä Sanctionia ja Deltaa, niin en mä siinä aluksi mihinkään päässyt. Mut sitten, kun pikkusen rupes tajuamaan aiheesta, niin sitten oli jo mahdollista pikkusen edetä niinku tässäkin. Nyt en mä ottanut odottaa, pitäis odottaa, kun ne on molemmat menossa yhtä aikaa alas. Eli tossakin se vaihtelee hiukan, miten noi öttiäiset tuossa etenee. Mut joo,
Tällaisia pelejä, Suomessa on tosiaan tehty siis paljon muutakin, mutta lähinnä sellaista, joka on tarkoitettu täällä julkaistavaksi, että Uno nyt oli tässä ainoa poikkeus sen takia, että se on niin legendaarinen, että se tunnetaan ulkomaillakin juuri sen vaikeutensa vuoksi ja näin. Mutta tässä oli nyt näitä ensimmäisiä pelejä, jotka Suomesta lähti niin kuin maailmalle asti julkaisuun. Ja tosiaan sitten Amigalla tapahtui paljonkin ja voi olla, että tai varmasti pelataan vielä Amigallakin tässä jossain vaiheessa nyt, kun tämä mun tallennussysteemi niin mahdollistaa senkin. Mutta tällaisia pelejä nyt tällä kertaa. Ja ensi viikolla sitten taas jotakin yllättävää ehkä. Tai ei.